kertaa, kun teitä on täällä tänään niin monta. Tämä on tosiaan viimeinen biisi. Toistaiseksi. Kerro pieniä asioita.
Miro halusi niin kovasti päästä tämän yhden biisin vetää. Tää on ensiesitys, tai ensimmäinen bändiesitys. Me ollaan akustisesti esitetty tätä parilla keikalla. Aivan uusi kappale. Siinä on tosi paljon sanoja. Paljon sanoja, yes. Oho! Kyllä tunnistin tuon äänen. Oliko toi niinku... Joo. Se ei ollut kuitenkaan kutsu eläimille, se ei ollut. Tämä on niin uusi biisi, että täällä käytetään huijauskeinoja. Olisinko mäkin saanut käyttää? Meillä on hemohes. Se sallitaan Villelle, Ville on tuuraamassa. Ville soitti myös Mustaassa, Villellä on tuplakeikka. Yes! Mistä sen voi tietää?